Huuhtele pinaatit ja leikkaa niitä vähän pienemmiksi. Paista pinaatteja muutaman minuutin pannulla, jotta niistä haihtuu vesi pois. Lisää vehnäjauho pinaattien joukkoon ja sekoita. Sitten lisää puolet maidosta ja sekoita. Anna keiton tässä välissä kiehahtaa. Sitten lisää loput vielä maidoista. Suolaa, sokeria ja valkopippuria. Anna keiton vielä tässä välissä kiehahtaa. Sitten se on valmista, kun se on vähän paksuuntunut.